Helsingin IFK on laittanut joukkueen ensi kaudelle niin rajusti uusiksi, että paperilla viime kauden ongelmien pitäisi olla historiaa. Mutta onko viime kauden ongelmat korjattu ja onko IFK vihdoin rakentanut Olli Jokisen näköisen joukkueen? Vai koostuuko joukkue jälleen vanhoista kärkipelaajista, joiden parhaat pelipäivät on jo takanapäin? Edelliskaudella IFK oli runkosarjan 4., mutta sijoitus peitti olennaisen ristiriidan, joka oli joukkueen odotettu maaliero. Puolivälierissä Saipa käytti hyväkseen tämän heikkouden ja pudotti IFK:n suoraan 4 ottelussa. Kauden päätteeksi Ville Peltosen 4-vuotinen päävalmentajan paikka päättyi monen mielestä jo kauan odotettuihin potkuihin. Tilalle palkattiin toinen IFK:n entinen pelaaja ja Leijona-legenda, eli Olli Jokinen, joka oli tehnyt ensin liigassa Jukureissa kovaa jälkeä ja sen jälkeen nostanut Ruotsissa Timrå IK:n varteen otettavaksi pudotuspelijoukkueeksi. Odotus oli, että Jokinen tuo IFK:hon urheilullisemman arjen, selkeämmän pelitavan ja kehittäisi yksilöitä. Mutta iso ongelma tämän toteuttamisessa oli se, ettei Jokinen saanut käsiinsä riittävän tervettä, saati sitten rakenteeltaan tarpeeksi kestävää joukkuetta. IFK:n kausi ei alkanut parhaalla mahdollisella tavalla, kun 22 ottelun jälkeen joukkue oli koko sarjan viimeisenä 20 pisteellä. Kyseessä ei ollut tavallinen vähän heikompi jakso, vaan yksinkertaisesti sanottuna koko organisaation, joukkueen rakennuksen ja terveystilanteen yhtäaikainen kriisi. Loukkaantuneiden määrä oli poikkeuksellinen, kun alkukaudesta sivussa oli samanaikaisesti lähes puoli joukkueellista laatupelaajia. Lehterä, Pakarinen ja Repo pelas runkosarjassa kaikki yhteenlaskettuna 71 ottelua. Lehterän 3 kuukauden poissaolo oli joukkueelle erityisen tuhoisa, koska joukkueesta ei löytynyt vastaavaa pelintekijää tai riittävän vahvaa sentterisyvyyttä. IFK:n johdon lokakuussa järjestetty tiedotustilaisuus teki seuran tilanteesta suorastaan täyden vitsin. Media kutsuttiin isosti paikalle vahvistuspuheilla, mutta tilaisuudessa ei julkistettu yhtään mitään. Johto vaan käytännössä vakuutteli keskinäistä luottamusta, ja ainoastaan Jokinen otti tilaisuudessa edes jostain asioista vastuuta. Marraskuussa urheilujohtaja Janne Pesosen sopimus purettiin, jonka jälkeen IFK:n urheilua alkoi väliaikaisesti johtaa Jokinen, Mika Kortelainen ja toimitusjohtaja Ilkka Kortesluoma. Hugo Alnefelt hankittiin maaliin kesken kauden ja tarjosi ainakin jonkinlaista tasoa sekavaan maalivahtitilanteeseen, mutta totuus on se, että IFK päästi 183 maalia, vaikka vastustajan maali odottama oli noin 157. Ero oli niin iso, ettei sitä voi selittää vaan puolustajien virheillä. Maalivahtipeli maksoi IFK:lle tuntuvasti pisteitä, ja samalla lähes tasan nollassa ollut maali odottama ero kertoo, ettei viisikkopelikään ollut kärkijoukkueen tasolla. IFK teki vain 149 maalia, joista Marlowe, Mäkiaho ja Koditek teki 53. Maalituotanto oli liian keskittynyttä ja ylivoima kärsi eniten Lehterän ja Pakarisen poissaoloista. Loppukauden Kiri nosti IFK:n kuitenkin 10. sijalle, joka oli alkukauden sekoiluun nähden aika hyvä sijoitus. Pudotuspeleissä ekalla kierroksella vastaan tuli Kalpa ja IFK antoi kyllä hallitsevan mestarin suuntaan hyvän haasteen, mutta hävisi sarjan lopulta 3-2. Lopputulos kertoi todellisen tason, eli joukkue oli terveenä kilpailukykyinen, mutta ei riittävän tehokas, eikä rakenteeltaan valmis meneen pitkälle pudotuspeleissä. Yhteenvetona IFK:n kausi oli loukkaantumisten, heikon maalivahtipelin ja sekavan seurajohdon sävyttämä pettymys, vaikka vahva loppukiri nostikin joukkueen pudotuspeleihin. Mutta otetaan seuraavaksi katse kohti ensi kautta ja käydään ekana läpi IFK:n merkittävimmät lähtijät. Isoin menetys oli Peter Koditek, joka teki viime kaudella 36 tehopistettä ja oli IFK:ssa 2 kauden ajan laadukas 2 suunnan sentteri. Petrus Palmun lähdössä IFK menetti pelintekoa, vaikka Palmun kausi jäi tosi vaisuksi. Otto Somppi, Panu Mieho ja uransa lopettanut Juhani Jasu vei mukanaan aloitusvoimaa ja kokemusta. Tristan Ashbrook puolestaan toi kamppailupelaamista, mutta ei noussut odotetuksi kärkiketjujen ratkaisijaksi. Puolustuksesta lähti Kalle Ervasti, joka oli joukkueen tehokkain puolustaja. Oliver Larsenin, Toni Sundin, Petteri Lindboomin sekä Jakob Ragnarssonin mukana lähtee iso määrä peliaikaa, kiekollista osaamista ja kokemusta. Kokonaisuutena IFK menetti käyttökelpoisia vaihtoehtoja, kokemusta ja erikoistilanneosaamista. Tärkeintä on kuitenkin se, että seura purki viime kauden epätasaisen ja liian haavoittuvaksi osoittautuneen rungon, joka oli välttämätöntä ensi kautta ajatellen. Joka tapauksessa uusia pelaajahankintoja piti tehdä ensi kaudelle, joten käydään seuraavaksi läpi uudet hankinnat, mitä IFK on tähän asti tehnyt. Isoin vahvistus sentteriosastolle on Jake Leshi. Ei kun mitä
siis Jake Leschyshyn. Joo, onnea vaan selostajille ensi kaudella tämän nimen kanssa. Mutta joka tapauksessa kyseinen pelaaja saapuu IFK:hon AHL:stä, jossa teki 66 otteluun 22 tehopistettä, ja NHL:stä löytyy myös kokemusta. Leschyshyn on vahva aloittaja ja vastuullinen kahden suunnan sentteri, jonka pitäisi keventää Lehterän työmäärää. Tehoja ei toki ole tullut viime vuosina paljon, mutta liigassa hän voi löytää aivan uuden tason. Niko Huhtanen on uusista hankinnoista varmin liigatason hankinta. Huhtanen teki Jokisen Jukureissa parhaimmillaan 46 pistettä, mutta viime kausi hajosi lopulta Pohjois-Amerikan ja Sveitsin välille. Huhtasella on kova laukaus ja fyysisyys, jotka riittää liigatasolla, mutta se aiempi liigataso pitää löytää uudelleen. Eetu Liukas palaa Suomeen myös AHL:stä ja teki viime kaudella 10 tehopistettä. Liukas tuo kokoa, suoraviivaisuutta ja raskasta laitapelaamista, mutta kyseessä on enemmän fyysinen ja energinen hyökkääjä kuin suora pistetykki. Otto-Ville Leppänen on myös Jokiselle tuttu pelaaja Jukureista, teki viime kaudella Kiekko Espoossa 19 pistettä ja tuo joukkueeseen luotettavaa keskiketjujen leveyttä. Atte Joki puolestaan pelasi viime kaudella Lukossa 40 ottelua tehoin 4+8. Joki on kahden suunnan sentteri, joka tuo fyysisyyttä ja on merkittävä tulevaisuuden hankinta, mutta välitöntä kärkisentterin vastuuta ei voi ainakaan vielä odottaa. Puolustuksen merkittävin hankinta on Kasper Puutio, joka teki viime kaudella Ässissä 22 pistettä. IFK tarvitsee Puutiolta ennen kaikkea laadukasta pelin avaamista, luistelua ja ylivoimavastuuta. Jesper Alruut teki viime kaudella KK:ssa 21 pistettä ja oli yksi joukkueen luotettavimmista pakeista. Alruut tuo puolustukseen fyysisyyttä, kamppailuvoimaa ja kiekollista osaamista. Timrosta tuleva Linus Nässeen on Jokiselle tuttu yleispuolustaja. Viime kauden 11 pistettä ei toki häikäse, mutta Jukureissa Nässen pystyi 35 pisteen kauteen. IFK odottaa varmasti Nässenistä puolustuksen johtajaa, joten paine palata liigavuosien tasolle on suuri. Lukas Pilö saapuu myös Timroosta. 4 pisteen viime kausi kertoo, ettei Pilö ole hyökkäyspään ratkaisija, vaan enemmän tehtävä on vakauttaa puolustamista, avata peliä luotettavasti ja tuoda varmuutta puolustuspäähän. Maalille hankittiin Jokiselle Timro-ajoilta tuttu Tim Juel, joka valittiin edelliskaudella Ruotsin parhaaksi maalivahdiksi, mutta taso putosi huomattavasti viime kaudella. Juel on kyllä korkean potentiaalin maalivahti, mutta samalla myös pienimuotoinen riskihankinta. Kokonaisuutena nämä hankinnat tekee joukkueesta fyysisemmän, liikkuvamman ja aiempaa monipuolisemman. Mukana on sekä korkeatasoisissa sarjoissa testattuja vastuunkantajia että nuoria läpimurtopotentiaalia omaavia pelaajia, mutta moni saapuu IFK:hon myös vaikean tai rikkonaisen kauden jälkeen. IFK:n hyökkäys näyttää kokonaisuutena tällä hetkellä tältä, eli potentiaali on korkealla, mutta rakenne ei ole täysin riskitön. Lehterä johtaa peliä, Marlo ja Mäkiaho vastaa tuloksesta. Jake Leschyshyn, Eetu Liukas sekä Niko Huhtanen tuo lisää luisteluvoimaa, tuloksentekopotentiaalia ja suoraviivaisuutta. Suurin kysymys on, että muodostuuko Leschyshynistä Lehterän rinnalle toinen luotettava kärkisentteri ja kuinka hyvin muun muassa Pakarinen ja Repo pysyy terveenä. Puolustuksessa Puutio ja Nässeen pystyy edistämään peliä ja kantaan vastuuta ylivoimalla. Alruut tuo kokoa ja kahden suunnan osaamista, Pilö puolestaan rauhallisuutta, hyökkäyksien avaamista ja alivoimavastuuta. Melart ja Salmela kokemusta, kun taas Aron Kiviharjulla on mahdollisuus ottaa selvä askel eteenpäin. Profiilit täydentää toisiaan viime kautta paremmin, mutta näin monen uuden puolustajan yhteispeli ei välttämättä ole heti täysin valmista. Maalilla Alnefelt ja Juel muodostaa tasaväkisen, mutta vaikeasti ennustettavan kaksikon. Molemmilla on näyttöjä korkealta tasolta, mutta molempien viime kaudet oli tosi keskinkertaiset. Eli jos toinen nousee selväksi ykköseksi, niin tämä kaksikko kestää vertailun kärkijoukkueisiin. Jos ei, niin viime kauden suurin ongelma voi jatkua uudistetusta puolustuksesta huolimatta. Olli Jokinen jatkaa päävalmentajana, Mika Hyvärinen ja Riku Helenius jatkaa myös valmennuksessa. Ruotsalainen Anders Karlsson tuo ryhmään uuden näkökulman ja pitkän linjan kokemuksen. Seurajohdossa Janne Laukkanen tuli Pelikanssista ja vastaa jatkossa IFK:n urheilullisesta vastuusta. Mutta nyt kun enskauden kokoonpano on selvillä, niin käydään seuraavaksi läpi IFK:n enskauden vahvuudet, riskit ja realistinen sijoitus. Lähdetään liikkeelle vahvuuksista, ja IFK:n suurin vahvuus on aika yllättävästi materiaalin leveys. Hyökkäyksessä on monia potentiaalisia maalintekijöitä, eikä tuloksen pitäisi olla vain yhden ketjun varassa.
Erityisen aliarvioitu vahvuus on laitahyökkääjien koko ja suoraviivaisuus, koska IFK pystyy rakentamaan useamman ketjun, josta löytyy vauhtia ja maalintekouhkaa. Toinen vahvuus on puolustus, joka on paperilla aiempaa monipuolisempi, josta löytyy kiekollista osaamista, kokoa ja kokemusta. Tämä antaa valmennukselle enemmän vaihtoehtoja niin viisikkopeliin kuin erikoistilanteisiin. Myös osaava urheilujohtaja, iso pelaajabudjetti ja laaja kokoonpano tulee varmasti oleen eduksi ensi kaudella. Mutta sitten on joukkueen riskit, ja valitettavasti suurin riski löytyy maalilta. Alnefelt ja Juel voi molemmat pelata korkealla tasolla, mutta viime kauden perusteella kumpaakaan ei voi pitää varmana huippuvahtina. Jos maalivahtipeli jää jälleen alle sarjan keskitason, niin toi nimekäs materiaali ei yksin riitä. Toinen riski on hyökkäyksen sentteriosasto. Lehterä on edelleen korvaamaton pelintekijä, mutta noin iäkkään sentterin kuormitus ja terveystilanne korostuu pitkässä runkosarjassa. Leshisynin hyökkäyspään tasosta ei puolestaan ole vielä varmuutta. Lisäksi puolustus on uudistunut niin voimakkaasti, että yhteispelin rakentaminen voi näkyä varsinkin alkukaudesta. Valmennusta ei voi pitää selkeänä riskinä, mutta pakko nostaa esiin Olli Jokisen pudotuspelimenestys päävalmentajana, joka on tosiaan 0 voitettua ottelusarjaa. Mutta mikä on sitten IFK:n realistinen sijoitus ensi kaudella? No tällä hetkellä todennäköisin sijoitushaarukka joukkueelle on omasta mielestä 4-7. Parhaassa skenaariossa maalivahtikaksikosta toinen nousee sarjan kärkeen, Lehterä pysyy pelikuntoisena ja IFK taistelee sijoista 3-5. Mutta heikoimmassa skenaariossa maalivahtiongelmat jatkuu ja joukkue putoaa sijoille 9-11. Eli IFK on ensi kaudella uskottava haastaja, mutta ei mikään mestarisuosikki. Mutta mitä mieltä te ootte? Nouseeko IFK ensi kaudella sarjan kärkijoukkueiden joukkoon vai tuleeko ensi kaudesta jälleen iso floppi? Jätä alas kommenttia. Kannattaa käydä liittymässä meidän Discordiin videon kuvauksessa olevasta linkistä. Arvostaisin myös, jos pistät kanavan tilaukseen ja jätät videolle tykkäyksen. Kiitos katsomisesta.